katseessa, Puma Pro täällä ja mä en tiedä, Oliver lähti johonkin paikkaan, mutta me yritetään kuvan vidi teille kaijolle katsojille. Oliver Livis! Vasta yhteen kysymykseen! Miksi meillä ei oo tilaajia? Miksi meillä ei oo tilaajia? Joten tilatkaa kanava. Oget muistaa tän henkilön, joka on tällä hetkellä tässä meidän partissa. Nime on vaan vaihdettu. Eli nime on vaihdettu. Vanha ja legendaari. Käykää katso Fortnite striimi. Apu, onko sillä on mitään sanottavaa tähän videoon? No, en mä nyt tiedä, ei mitään. Sama helari ääni löytyy. Oot sä nyt tiedä. No oiva sinulla. No ei oo! Ei tää oo. Tää on sininen aarilla. Helikopteri. Tosiaan jos tiedätte miksi mä oon näin vitu paska. Se johtuu siitä, että mä oon ihan vitu ruoasta. Aku tää mee kodava tälle kiroilla. Vasta yhteen kysymykseen. Tästä tulee voitto, koska Olli lähti noin. Sit jos tosta tulee vielä voitte, Olli kuulee mitä nää sanon. Hei, tos on legit chesti tässä jutus. Joo, auki tästä. Joo, Jaaku miettii ton heti pahalla. Minä en kyllä sitä pahalla miettinyt. Minä mietin se ihan kohteliaisuutena, koska... En mä tiedä, miten voi miettiä kohteliaisuutena. Miten nää voit miettiä tuon asian kohteliaisuutena? On vedä se mini, iso. Mä vedän bitchiä, eli mä raidaan. Mä rullaan. Poppas. Kuulee. Tämä on squadi. Tuisko oppu? Tuisko oppu? I have squad. Walking around a party across the pitch. Tossa on yksi iso. Joo, mennä. Yks vittu rakkeis. Vittu mä annan tänne äijälle. Se pinkki rakkeis. Selkään tulee lisää. Aapo? Vittu tässä ehkä. No tässä on kohta. Joo, tässä on yksi. Tässä löytyy. Tupla vee. Hyvä. Jää! Joo, lähti padin perää. Vittu mitä... Noniin. Tulee takaspäin. Joo. Täällähän nää on! Joo, tuo! Lähti padin. Joo, yks one hitti. Joo, hyvä! Mihin se yks? Se yks. Täällä! Eikö mä kuulin, kun se ländäs? Mä käyn nopee poppaa tää iso. Onks se täällä? Tossa toi pädi. Mä oon kyseenalaistaa, missä vitsissä toi on toi tyyppi. What? Mulla on 10 minikannas. Nois. Otetaan tässä vaan, kun sillä on kerrottu. Tästä tulee voittoa ja tästä tulee voitto. Hei, onko vielä tuolla... Aha, tuolla on Aapa. No me etsitään saman paikan 3 tänne. Mis mä rikon tää auto, kun menemme muutti tähän autoon? Eiks tätä XD-nimeä vielä? Tää on 2 päällekkäin. Kattokaa. Hei, tää on! Sillän takaa! Täällä! Joo. Tulkaa nopea. Tulossa. Annetko mä ajan sen nopeen? Te saatte nähdä nää mun hullut editit ehkä. 50 vallakosta. Hyvä. Tänne poppaan minua. Mä oon Tryhitriia. Mennään me sit duo. Jos tää tulee, niin pistä tätä videon nimeksi Tryhitriia. Mitä musta tuntuu, että tää video tulee voitettua? Tää menee ainakin pitkään. Joo, lähetä pärillä vaan. Menikö se tykkäys, kun... Arvatkaa, mä otan mua, mulla on SS. Ei, se kuoli suoraan. Mulla on 6 sijaa SMGs. Miu. Tulkaa tänne sille päälle, minä menen.
Joo, mä jäin tänne kyllä hakkaa matskuun. Kattokaa tää länni. Ei vittu, tosta olis tullu missä hieno länni. Missä vitsissä te ootte? Mä en mitään. Tuu sit vädellä. Kato hakee rekka. Joo. Äläkä nyt vielä, mä en halu käyttää mun omaa pädi. Onks se pädi? Oh. Nice. Me voitetaan tää! Niin me ees kuot toimii tää. Muistatteko se silloin kun me pelattiin ja voitettiin ihan huolella niitä pelejä? Silloin kun oli vielä joku yksi tyyppi. Mitä? Mikä se tyyppi oli? Se oli Dennis! Muistatteko me pelattiin silloin Dennisen? Ja me ja Dennis. Me voitettiin ihan huolella niitä pelejä. Se kaksi peliä vastattu kolmas niitä. Olet ollut tappoja. Nolla. No kaksi. Mulla on yksi. Hata hoo! Rekka on otettu. Ola, hoda hoo. Missä rekka on? Tai oli pitäis olla. Vaan, mulla on enää 8 minikannossa. Mulla on 3. Onko meidän isosti? Mä oon sitä mulla sullekin. Hullu ihminen. Paljon tää hittaa tää umbrella. Opo heitä se iso tänne. Käytä, käytännös niinku valomiekka. Opo, mun ei tarvi dropata sitä, voit ihan heittää sen tänne. Joo. Oli, sitten menee 10 metriä yli. Paljon täällä hakkaa raksaa. Niin. Mä en osaa käyttää tätä yhtään. Hakkas puun, no niin kiitos. Mulla on vain jotain 600 raksaa. No ei. Mulla on varmaan 200. Liike yks pray for my leg. Pray for oivas leg. Joo, täs legit jos jaet. Joo. Karri. Nois. Ota itte. Ah, täs on iso! Hei, täskö on legit chesti! Eppi, eiku lege rocket launcher? Joo, mitä mä sais karri. Täs samassa talossa oli 2 legit. Annetaan nyt mullekin soo jotain nameita, ihan epäreitä. Heittäkää rokettaamme. Ei ihan. Täällä on iso sieli jollekin, jos joku haluu ottaa kantaa. Olisiko tää yksi pumppua maan? On mulla vähän pumppua muuta siinä. Anna kaksi suoraa. Haa, saa nyt noin paljon. Vasta yhteen lyö. Oi vaan, vippaa RPG-ammat. Ei oo. Joo, lataa alueen. Saat vastineeks. Saat vastineeks. Piisaaramma. En mä kiinnosti, mä lähden alueella. Jos on medernyssä. Vastaa yhteen kysymykseen. Teillä on niin täydelliset sektorit aurinkoilla. Lähetäänkö padillä? Ei jaksa. Säästää se ennen. Ottakaa se iso, jos haluutte. Myöntäkää, että Red Knight on kova. Mä oon nopeampi kuin apa. Ei väärä taas. Näin. Mä otetaan kisa, aku oot tuomari. Mil... Ottatteks te niil... Mä tuun täältä perästä. Mä otan se... Aapu kisa! Venä. Oikeesti missä kaikki äijät on näit meidän peleissä? Niin. Tää talas. Mä en osaa tehdä tänne. Aa, no osasin ihan rennosti.
Mä oon tuossa kysymys. Onks se kultainen? Ei. Tästä kato tätä. Aho rip. Kato. Joo, mitä? Oi, mä katon. Mennään nyt vaan sinne hoidon. Ei joku ampu. Aate. No niin, kisa. Ään? Mäkin tuun kisaan meke. Älkää vielä. Mä oon kaikista nopein muutenkin, en sillä ole mitään väliä. Oo, ihan sama. Katsokaa tätä mun nopeutta oikein. Aijan nopeutta katsokaa ihan vaan. Katsokaa tätä mun nopeutta. Ei oo nopeussa niin on. Se on nopeussa niin ympäri voi. Ei, kattokaa mun, kattokaa miten hidas mä oon. Ota, mä katon mitä hitaas sit toi menee. No kattokaa mua. Kattokaa mua. Mitä tääst? Kattokaa, mä laitan navi pohjaa. Äijä kiihdyttää. Oi, tää emot on nopeampi kuin siinä kyllä. Ole. Mikä? Missä? Tää. Ei, no kokeilla. Miksen? Ei verran. Oi! Mut nipattiin! Me snaipataan! Joo, tuolta! Jotkut raihallit vaan snaippailee meitä. Ne kattoko edestä Glockstruttista kanatanssii sinne edes, vai saan pohjimusta. Mikä pittaa? Mä oon tänne. Tää vittu. Se saat mua nopeampi läheskään. Oon mä näin sua nopeampi. Ohoho. Oottakaa mulla... Mä haluan testaa, miten nopea tää on minä tää. No mikä tää emo se on? Mä haluaisin tietää. Aku, katso. Mä oon sairaan nopea. Te on sairaan nopea. Mä en tiedä, mistä raideri tulee. Mitti kun jotkut katsoo meitä niinku snippuilesta. Haluan nähdä, mennään mistä... Mennään faittaa! Tänne täällä on oluekki. Mennään vaan. Hei! Kuka röyhtäs? Mä? Niin se tuot, se oli oiva huonolla käytöstavalla. Selkä. Ittäs nyökkä. Vittu noin on huonoi! Jäi! No mä ittäs toin niin paljon, jos oot kunnon stealer. Turpakin nyt täs meidän parhaan stealer. Tää on joku skrimi! Joo, tässä on 29 ja ihan et. 26. Ihan it's winni! Tästä tulee hyvää niinku... matsku, jos me voitetaan tää. Tää pitää tulla high kill. Jos on vaikka vaan voitetaan, niin saadaan tää YouTube. Olla Jaako miettii kaikki. Ai mikä, olisiko se niin mulla tryhistri? Me vedet tätä moppoja matka ja vedetään eteenpäin. Tätä nimeksi sairaan nopee. Sairaan nopee trii. Eikö pistetä tän... Sairaan nopee trii! Se on vatu hyvä. Huomasitteko mua, et en kiroilla? Mä sanoin vattu. Kuka nyt kiroilis tässä maailmassa? No mitä oiva tänään? Itki jostain rahasaldosta. Niin. Kyllä sillä on vähän pari kirosanaakin pääsee, että... Ne käyttää noit Kingsmaneet, niin en nyt sano edes mitään. Hättekö se ton... On nyt hiljaa vaan. Tos kyllä ei, tossa joku kaks duoa varmaan fightaa. Eiku kaks... Vastaa. Ku on squadi siis. Joo mitä? Onks kaks vallakosta tossa bohaisissa? Mit? No joo, mua osuttiin, mun menee motivaatio. Ai muakin osuttiin. Kuorma hoo, haijas. Ei, jäädä tähän vaan. Mennä vaan alueelle päin, mennä vaan alueelle päin. Mulla on pädi.
Niin, mut kun niinku... No ei halua. Saapa jäädä. Älä tässä vaan porataan. 2-2. Ni. Porataan vaan, porataan vaan. Porataan. Kräkkäsin! Mitä tää mun blubi on 25 valkost? Tossa raidaan! Joo, knokki silmast! Ai saatana! Mä vedettiin sieltä. Mä sain ilmast knokki näin. Mä knokkaan sitä toisen tähän. Mä en sieltä. Joo, täältä ländää vielä yks ländää. Joo, knokkis toinenkin ilmast! Mitä? Noniin! Mä kräkkäsin ne kaikki. Onks se matsko? Mulla on vaan 7. Mä tapoin kaks äijää ilmas. Onks sulla power pitää? Mulla ei oo paljon enää. Tässä on vielä yks äijä, ai per. Joo, täällä on vielä yks. Vielä yks! Ai saakeli, mun perit isä! Tuomme. Kräkkäis! Mä annan sitä, sille. Mitä se antoi mulle. Mä spreijan äärelle. Tapoin sen jo, täällä on 8. Onks kellä iso? Ei mä oon siitä kyllä täällä, ei oo. Täällä on aku, täällä on 8. Nais, tuo hake. Täällä jossain oli epikaa. Vittu, mä tapoin 2 äijää ilmasta. Mä tapoin 1. Jii, mä kräkkäsin ne kaikki. Täällä on nää 8, miten se kertoo? Kamo. Joo, äsken vielä oli 2. Nyt voitais! Me edetään vielä vitsit riiliä. Tos katol. Mä tos... 3 medaria! Mulki on 3 medaria, 6 minii. Ei mulla oo... Hei, läpä alueelle! Knokkis! Pistä pädi, läpä! Mikä tänne tulee? Ui vittu! Ui saa! Sun värkkä! Nyt on 3 vaan. No on kaikilla on legit värkkä! Vai sivut mä one hitte. Vedä minigunin. Hei, valkosi lyhtä! Mä finasin. Joo. Nyt tästä tulee äijä. Apu mä RPG! Ei ku drumgunin. Mä vedän stormismedari. Mä kuolen. Mäkin kuolen. Joo, vittu. Älä jaksa, se jäi! Yhdestä sekuntista kiinni! Se jäi yhdestä sekunnista! Vittu mä ollaan kuolleet. Mä olin pitänyt vaan lähteä alueelle! Mä oon kuolla. Mä oon 12 OP. Yhdestä! Nokkas yhden! Joo! Hyvä! Mä en jaksa! Sinä on 2 OP kuolleet. Mä oon kuollut. Yhdestä sekuntissa kiinni. Mä pääsin alueelle. Mitä toi stormi hittaa tai kohe? Mitä vittu? No niin. Mä koen pinnat sitten. Joo, vittu mitä paskaa tää spreija. Voi ihan vittu huole. Turbo building on vittu huono. Mä yritän vetää medee. Okei, syy. Toistele. No toistele. Hyvä. Mene mokkoon ikässä. Ei vittu, tuota 50, kun spreijas finaa. Sen kaveri knokkesin. Oho, mennään. Mennään vittu, klipille.